You can hide that body, but that smell, there's no covering up. Ei, väärä aika. Vielä sovittiin. Mitä nyt siellä? Ei perhaa! Ei raimus! Just tätä on pelkä. Jop. Haulit. No ees pettää haulikko, ei. Ei juma! Toisen kerran jo. Mitä valta? Kaks. No niin gangsteri. Tänne näin. Tosta tekee ihan mukavasti damaa. Ulkonäkö pettää. He wasn't kidding. It's like an all-you-can-eat buffet. Terve. Tää on tyylikäs. You will see. Minigunin tos pongas kaikki meidän sinne. Oh yeah baby! That's what I'm talking about. Vaan niin helkkarin tyylikäs. Juu, sinne mentiin. Pandora. Niin, siellä on 666 erilaista formia.
me jouduttiin tämmöseen. Häh? Mä sen saa toho. Eikä saa. Ei! Joo, mulla nyt sen saa tähän miekan varaan. Muistakin väärin. No tästä vaan. Noin. Noniin, jos olis. Mut joo, mä saan tosiaan lopettaa tähän ja katsellaan, milloin sitten jatkuu. Joo, ihan. Noniin, uutta historiaa. Joo, mutta nyt ainakin seiva tai seuraava kertaa. Se on. Hei, prellaa.